No niin, hei oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin ja tällä kertaa ollaan reagoidaan seuraajien kalleimpiin tavaroihin. Ja mä kyselin taas mun Hypebeast IG:llä kuvia teidän kalleimmista tavaroista ja muista. Tätä videoa on oikeasti toivottu ihan älyttömän paljon lisää. No oikeastaan kyllä ties yhtään miksi, mutta lähdetään reagoimaan seuraajien kalleimpiin tavaroihin. Ja muuten hei, laittakaa tää IG seurantaan, niin pysytte messissä, että milloin näitä tulee lisää. Ensimmäisenä meillä on tämmönen LV:n huivi. Mä en siis todellakaan tiedä, onko tää aito, koska mä en ihan kauheasti noita LV:n huiveja sun muita ole seurannut. Ja mä en todellakaan nyt osaa legit tsekkaa tästä nyt mitä, että onko tää aito vai ei, mutta annetaan se nyt olla. Mennään sillä, että se on nyt aito. Arvataan, että hinta. Mä en tosiaan tiedä LV noista huiveista yhtään mitään, että kuinka kalliita ne on. Enkä mä kyllä kattonut hintaa silloinkaan, kun mä kävin sen liikkeessä. Mutta kyllä mä veikkaan jotain 500 euron luokkaa ehkä, koska oikeasti LV on tosi kallis merkki. $550, mutta on dollari, eli paljon se nyt on sitten euroissa. Ei mitään hajua. Mä voin sen editoida tähän, jos editointijuha osaa sen laittaa tuohon. $550. No, kyllä se nyt silleen lähellä meni. Se on hyvä, kun katsoo näitä kuvia. Niin, te laitatte näitä kuvia mulle, mutta ette laita mitään hintoja, joten tota niinku, please. Tässä on tämmönen manki. Mä en nyt tiedä, onko tää ihan aito manki vai onko tää nyt joku Kiinan kopio, mutta yleisestikin mopot on kalliita. Ja ihan hieno manki kyllä sulla, ei pakko myöntää. Ja punainen filterikin vielä siellä. Ei mulla ole kyllä mitään hajua, kuinka paljon tää maksaisi. Varmaan 500 euroa. Mä veikkaan tällekin ehkä 500 euroa, koska ihan suoraan sanottuna ei mulla mitään hajua. 800 euroa. No, se meni vähän, sanonko minne. Täytyyhän tähänkin videoon yksi hanuri saada. Mä sain muuten edellisen videon kommenttia, että vittu se ei oo mikään hanuri! Mutta siis Jonnet ei muista, mutta noita sanottiin hanureiksi silloin, kun minä olin nuori. Mutta kuitenkin tämmönen, mä en oikein tiedä sit mikä muuta nimi voisi olla kuin hanuri, koska mä en oo ikin kuullut mitään muut kuin hanuri nimityksen tästä. Mutta kuitenkin, mä veikkaan, että tämäkin on yllättävän kallis, koska tää nyt näyttää vähän tämmöseltä vanha-aikaiselta ja muutenkin tämmöset soittimet on oikeesti ihan saatanan kalliita yleensä, joten mä veikkaan 8 000. Muistaakseni se oli 8 000 se edellinenkin, jos en ihan väärin muista, mutta veikkaan, että 8 000 euroa tämäkin. Hinta 6 000. No, sekin meni vähän yläkanttiin. Nämä arvaukset nyt ei ole mennyt ihan hirveän hyvin. Mutta joo, seuraavat Easy Boost V2 kopperit. Tää on ehkä silleen vähän, koska mä tiedän tosiaan kuinka paljon nämä maksaa. Ja nämä on about 300 euron pinnassa nämä kengät, joten tää on oikeasti aika helppo. Maksan pari kuukautta sitten 325 euroa. Nice. Itekin haluaisin kyllä ostaa kopperit, mutta mä en ole vielä omaa kokoani löytänyt. Että jos löytyy Yeezy Boost V2 koppereita tai Red Stripe joltakin ylimääräisenä koossa US8.5-US9, niin laittakaa mulle viestiä Instagramin direktissä. Tuli rekkojakin tänne. Miksi nää näyttää jotenkin niin hassun pieniltä? Tai siis itse asiassa toi rekka näyttää varmaan sen takia hassun pieneltä, koska toi oranssi lava, se näyttää alkuun, kun katsoo nopeasti, että se olisi tossa, mutta se taitaa olla ton takana tossa, että ei se taida ihan tossa rekas olla, mutta mulla ei hajuakaan oikeasti, kuinka paljon rekat maksaa. Mutta mä voin kuvitella, että ne maksaa kyllä varmaan oikeasti todella paljon, mutta ei kyllä mitään hajua. Mä en nyt tiedä, viitataanko tässä, että pitää molemmat arvata, mutta varmaan niin kuin tyyliin 180 000 kappale. En mä oikeasti tiedä. Kyllä mä tiedän, että satoja tuhansia ne varmaan maksaa, mutta ei ole kyllä mitään käsitystä, että kuinka paljon oikeasti maksaa yleensä. Katsotaan hinta. Sininen 22 000. Valkoinen 9 000. Nyt mä voin sanoa, että meikäläisen arvaus meni ihan päin vittua. No niin, nyt tuli
kuva, mikä on ollut myös elokuvissa tää auto. Mä en tiedä, vissiin ihan legitisti on vissiin myyty se Tissit auto, se keltainen siitä Napapiirin sankarit -leffasta, niin se on vissiin ainakin myyty mun tietääkseni. Tai mä oon ainakin nähnyt sen, että siitä on ollut joku myynti-ilmoitus joskus, jos en ihan väärin muista. Mutta tästä sinisestä autosta mä en tiedä, onko tää myyty, mutta ainakin tää vakuuttaa, että Napapiirin sankareista Lerssi-auto ja kuva on ihan aito meidän autotallista. Tää on kuitenkin tuunattu auto ja muuta, ja tää on ollut elokuvissakin, niin mä uskon, että tän hinta oikeesti on aika kallis, jos tää on myyty. Joten mä veikkaan ehkä jotain 25 tonnia, koska oikeesti kuitenkin elokuvissa tuttu auto ja muuta. Niin kyllä mä veikkaan, että se hinta aika korkea on. 9 tonnia. No meni taas kyllä ihan päin vittua, ihan suoraan sanottuna. Vittu mä oon kyllä siis, mä oon ihan paska arvaan näitä. No niin, nyt päästiin sählymailla. Oxdock Ultralight HES 29. Okei, toi nimi ei oikeesti kerro mulle kyllä yhtään mitään. Mä oon joskus lapsena harrastanut sählyä. Mutta en mä tiedä, voiko sitä sanoa mitenkään harrastamiseksi, kun ei mä oikein tehty siellä edes yhtään mitään. Ja sittenkin kun me pelattiin sählyä, niin se oli yhtä vitun sohimista ja sun muuta, niin eihän sitä mitään tullut. Ja lopputulos oli se, että se seura lopetettiin, koska se ei ollut mitenkään kannattavaa. Mutta mulla ei oikeasti mitään hajua näistä vitun sählymailoista. Mutta jos tää nyt joku ihan kunnon ammattivehje on, niin... En mä kyllä tiedä. 50? En mä tiedä. Mä en oikeesti tiedä sählymailojen hintoja yhtään mitään, mutta 50 euroa sählymailastakin on jo oikeesti ihan vitusti. Kun miettii kuitenkin, että se on vaan sählymailo, vittu. Mutta mä heitän arvauksen, että 50 euroa. Vittu, 160 euroa sählymailasta! Tuli Yeezyt, Bluetintit, mulla ei itselläkin itse asiassa ollut, ja noin on oikeesti aika kun niitä myydään niin paljon, niin niiden hinta ei ole ihan hirveän korkea. Uutena ne vissiin menee jossain 250 voisin veikata, maksimissaan ehkä 300. En mä tiedä, ostaako oikeesti enää kukaan Bluetintteja 300 euroa. Mutta mä veikkaan, että aika lailla semmonen retail-hinta noilla kyllä on, eli joku 20-2,5 ehkä ihan maksimissaan niinku maksais. 350 euroa. Mä en tiedä, onko sä ostanut näin joskus silloin, kun nää tuli, koska silloin näistä ehkä sai sen 300 euroa. Maksimissaan 3,5 ehkä. En kyllä tiedä, ei kyllä 3,5 saanut Bluetintistä missään vaiheessa varmaan. Ehkä joku ihan idiootti ehkä maksaisi niin paljon, mutta 3,5, toi on kyllä aika yläkanttiin vedetty. Maksimissaan 300 oikeasti Bluetintit. No joo, siinä oli kaikki kuvat, mitä tuli. Niitä tuli tällä kertaa aika vähän, mutta toisaalta se aika, mikä siinä oli, niin oli tosi lyhyt, joten kyllä mun mielestä tuli ihan sopivasti kuvia nyt. Mä ehdin katsoa kaikkia. Siellä oli oikeasti osa ihan turhia, mitkä niinku ei edes tyyli liittynyt tähän mitenkään. Mutta kuitenkin, käykää seuraan tätä IG:tä, niin pääsette mahdollisesti nelososaan mukaan, jos joskus semmonen tulee. Kertokaa, jos haluatte. Mutta ei mulla oikein mitään muut. Se on ensi videoon. Moro.